Tervetuloa taas sinne kaikille kylyksille. Tämmöisessä pikkusessa niin kuin satunnaisesti tulee tällä, ehkä tällaisia. Ja palataan tällä Sotpo-pelejä. Täällä on... Kuten tää on nykyään Ghostcraft. Welcome to Sotpo Network. Täällä on Wasted, MC, Faction, Dead by Void, Smash, Mindsea, LMS ja Ghostcraft. Niin palataan näitä. Niin, pelataan vähän Ghostcraftia. You have. Ton verran mä vähän pelailin, kun mä oon uudistunut aika paljon. Katsotaan, jos joku näistä nyt aukeesi. Varmaan leikkaa näitä tylsiä kohtia pois. Ja näköjään noin ei oo enää rautaplokkeja, vaan Nether Quartzia. Näyttää kyllä paljon paremmalta. No niin, tossa. Sanctuary! Jos te eikö syty, että mikä tää teksturepäkki on, niin tää on SP-Hux. Pure PD Craft. Jep. Niin, me pelataan muutama tällaista minipeliä täällä. Katson sitten, minkälaista palautetta tässä tulee, että teenkö tätä nyt Fittebeastin sijasta, kun se taas rupes vittu silleen ihmeen temppuilemaan, että FPS droppi Portal Gun. Ja niin edelleen. Portal kaataa klientin. Ei siis, voi vittu, mä sain väärän. Mä en halunnut tätä, mun pit... Mä luulin, että mun... Joo, mun vika. Paska. My bad. Pitää vaihtaa soldieriin. Amma! Ai! Vittu. Vittu, mikä jätkää? Noni. Jaha. LOL! Niin tulkaa tänne vaan pelaamaan. Sotpo-verkki. Mä laitan tän linkin descriptioniin, joten älkää ruveta kommenteissa janomaan, että... Hei! Älkää! Kertoo jotakin sillä kommentissa, että kerro IP! Lukekaa description. Mä en vastaa tommosiin kommentteihin, mihin mä vastaan. Lukekaa se description, jos sä haluat tietoa näistä. Jos tulta tänne, niin kukapa tietää, että tuttuko te joskus muuhun vastaan. Sitten meni eka. Lakitti. Niin hyvän aikaan lakitti. Aika feila! Joo. Ai sata. Ehkä pitäis tämä texture pack vaihtaa. Ohi meni. Jaha. Mä suorastaan täydellistä. Suorastaan kermaista! Viimeinen tyyppi. Viimeinen hyppä. Se on siellä, joka lakittaa. Hei, kuole. Somebody's lagging. Perhana. Ei! Syö. Vittu, mikä jätkä. Vittu,
Jätkä. Sinulla on selvästi huono nettiyhteys, Gamer Dugro. Jaha. Tän sitä saa, kun käyttää Soneran nettiä. Päränpäm, päränpäm. Ei ollut edes hauskaa. Vittu. Ai, se löi mua. Satana. Vittu. Ei, toi on ihan epistä. Häkseri. Oikeesti. Mikä jätkä. Mikä jätkä oikeesti. Vittu. Vittu, se on naamaa. Vittu, mikä jätkä. Vittu, mikä jätkä. This? Dude. Dude. This dude is lagging a lot. Mikä jätkä? Kuolen läski! Näettekö? Vittu! Vittu to... Mikä homo jatkaa oikeesti? mä tällä stabbären näitä spektaattoreita. Oh, come on! Mother of God. No. Like it. No, you didn't. If that, I'm gonna be so mad. Facepalm. No we get it. Play. Ei mä voja. Joo, kiva jutska. Siis... Mikä jätkä? Oikeesti. Hei. What? Just what the fuck? This dude is man. That was literally the worst ghost ever. I agree. Taas. Nailed it! Surprising.
Boom. Sinne meni sekin tyyppä. Tai no, sinne meni eka. Tingli vaikka hyki. Vittu mä putosin. Mikä jätkä? Siis minä. Toi on niin helppo kohde, että huhhuh. Perun sanani. Mikä jätkä? Vittu mikä jätkä? Mitä? Noniin! Sinne meni sekin hyppä. Meni uimaan laavaan. Näin ei pitäisi tehdä. Yes. Gamer to grow has quit. Game! Surprise attack! Vittu! Vittu mikä jätkä! Lagittaa pois sieltä. Näin tapahtuu kun päästään naisen rattiin. Vittu! Sinne meni se. Ei vittu! Ei vittu! Vittu! Mua kuule vituttaa niin vitun paljon, että vittu. Siis voi vittu, nyt vaan nettiyhteys. Vittu. Kaikki lagaa. Et tule saatanan paskaa. Oikeesti, tää rupes yhtäkkiä lagittaa ihan saatanasti. So awkward. Ja mä en halua tulla ammutuksi. Vittu! Siis voi vittu! Mulla on videotodiste! I have... Tuosta, so... What?! Very nice video... Proof... Proof... Suck it! Mitä se rurkee? Rupee vittu, kun häkseri tuli tänne, se on vittu. Hei joo, nyt kun mun OP-AV on täällä, niin nyt aletetaan servo lagimaan. Asiaa. That awkward moment. Fuck. Noni. Ai moi. Granaattikin yhtäkkiä. Joo, tää lagittaa tämä serva. Vittu. Vittu. Server is... Kuunnen laski. No, siirrytään seuraavaan minipeliin. Tummak lag.
Sitten... Joo, huomaatteko varmaan, että täällä lakittaa nyt aivan saadasta. I can't leave. I can't leave. Fuck that shit. Vittu. Ette nähnyt mitään. No, mennäänpäs pelaamaan hiukan Minetsiä. Ah, nää on yksityisiä. Tehdään tuonne. Minetsi, tiedätte varmaan. Mulla. Kautta Minets. Spavan. Jep. Niin. Mennäänpäs etsimään jotakin täältä hienosta Minecraftian maailmasta. Sup. Tää on varmaan aika paljon katkoksia, koska harvoin täällä tapahtuu mitään. Mut silloin kun tapahtuu, niin everything is very good. Good powderfist. Ei kannata juosta, sillä muuten saat selkääsi ja näköjään minulla on. Nyt kaikki mahdolliset tilat herkaamat heti alkuun. En ole pelannut tätä kovinkaan pitkään aikaan. Nothing there. Nothing here. Nothing over there. So boring. Kivoja puita. By the way. Kohta mulla tuolta metästä ryntää joku tyyppi, jos lyö, että I'm gonna kill you. Mutta kato, me löytiin joku tämmönen juttu. Campbell. Porksmouth. Andrew Scruff. Romero. Ghostitke. Mennään tänne. Let's see if anything is here. Hello. Hi. Nailed it. Because I can't. Bitch, please. Okay. Täällä on keskellä. Arkku. Paperi, omena ja pöksyt. Pois. You would have earned. Nota, tuolla on takia. Jännää. Okei, noita mä en halunnut tänne. Ehkä mä pääsen niitä turvaan. Tää ei näytä kovin lupaavalta. Kynnyn näkkö! Ei! Nyt kaikki lakaa! Pokeri one needs to learn Java to tone down on the speed of these zombies. Joo, ei tätä nyt voi oikein pelata. Liikaa lagia. Sounds like somebody is nearby. Joo niin, toivottavasti noita aloititte. Toivotan, että naatitte. Niin, nähdään seuraavassa minkä tahansa jaksossa. Tervetuloa! Vittu, tää nappi ei toimi.